Se on morjesta ja tervetuloa uudelle videolle. Tosiaankin keskikesä ja kalastusaika mitä parhain. Ja kalat, niin kuin muun muassa kuhat, lymyilee hyvin pitkälti pohjissa päivät pitkät ja pohjalle pitäisi päästä, joten tällä videolla asennetaan Skandinavian takli syvää takille tuommoiseen suviin kalakaveri tasaperäiseen soutuveneeseen. Tämmönen vene. Tosiaankin täytyy muistaa, näihin kalahommiin ei tarvita mitään monen kymmenen tuhannen tai 10 000 vehkeitä. Riittää tääkin on soutuvene, verkkovene, tasaperäinen. Nyt meillä on tässä kaiteet kuitenkin asennettuna. Tää helpottaa tää hommaa. Meillä on tällainen aluslevy takilalle. Tää sopii hyvin tähän pokattuun kulmaan. Mikä nyt varmaan joka veneen mallissa on sama, eikö se tuommoinen 90 kulma oo. Ja tässä on valmiit stauffit, stauffireijät, pultit tuloa mukana. Sitten me on laittanut siihen kääntöpöivänkin jo valmiiksi. Kahautaan tuolla sitten tositoimissa myöhemmin, että miten se tosiaankin hyödyttää tää hommaa. No, tällä videosarjalla mie tuun näyttämään, miten tämmönen takila asennetaan venneeseen. Ja miten se toimii tuolla käytännössä. Tällä videolla asennettaa ja toisella videolla sitten kalastettaa ja katsotaan miten se toimii tuolla järvellä käytännössä. Mutta tässä tosiaan näkyy periaate miten tämä takila toimii. Eli siitä lähtee hirmuinen kuulajunttura tuonne pohjaan ja sitä veivataan sitten ylös ja alas ja sinne me kiinnitetään sitten tuo meidän kalastava virveli vieheinen päivineen ja siellä sitten joku lohnake. Tässä tapauksessa meikäläinen käyttää kesät kuhahommissa ja kevät, syksy, niin lohihommissa aivan ehdoton. Lohihommissa monesti se on se vesi, se kylmän ja lämpimän veden raja menee siellä jossain syvässä ja monesti siellä on ne kalat, esim. Muikkuparvet, eli täky, mitä lohi sitten käypi napsuttelemassa siellä ja sinne meidän myös täytyy päästä. Eli meikäläisillä käytössä ihan ympärivuotisesti, lukuun ottamatta tietysti talvea. Mutta lähdetään asentamaan. Unboxaassa suoritettu ja tässähän tää nyt sitten on, eli easy catch, syvää takila, tämmönen vehe. Siinä tulee mukana tosissaan takilassa valmiina tämmönen vapaa putki, mikä on kulma säädettävissä. Jos meillä on vennessä paikkaa mihin laittaa takila vapaa, niin saadaan se sitten tähän. Tässä on myös syvyysmittari, ne on jaloissa. Semmonen vinkki, jos kukaan ei tiedä, niin 10 metriä on tarkalleen 33 jalkaa. Sitten tässä on vaijeri valmiiksi kelaattuna ympärille. En osaa sanoa mitähän sitä olisi. Olisiko sitä joku 30 metriä? Voin sanoa, että sitä on tarpeeksi. Se on varma. Tässä on valmiina tämmönen lukko, mihin tulee sitten tuo ihe kuula. Sitten siinä tulee mukana myös laukasin, eli tää saadaan se uisteluun vapaa, mistä lähtee siima sitten naapulle, mikä kalastaa. Ja tietenkin tarvitaan myös takilan jalusta, mihin takila tulee kiinni. Jossa on pikalukitus, millä saadaan takila sitten irti tuosta pöydästä. Mutta kahautaan se tuossa myöhemmin. Sitten me tarvitaan myös takilan kuula, niitä löytyy myös verkkokaupasta. Me otin tämmösen 4,5 kilon kuulan. Siinä on reikä tosiaan tuolle laukurille. Joo, ja se on ohtu vielä sanoa, tosiaan tää kahva on vielä irti tässä paketsissa, mikä tulee mukana. Niin tää pitää vaan kiinnittää. Tuohan on yli simppeli. Putteri vaan tuonne päähän ja pultti läpi ja 6 kulmalaa kiristys siitä, niin se on siinä. Ei muuta kuin veivoomaan. Tosiaankin tää on minulla tää kääntöpöytä nyt välissä, mutta normaalisti jos tätä ei tarvittaisi, niin me laitettais tää, mikä tulee takilan mukana, niin laitettais tää jalusta vaan kiinni tuohon kulma aluslevyyn.
takilla aluslevyyn tuohon. Tää kävi suoraan siihen. Mut nyt meillä on tosiaan, nyt meitä on helpottamassa tää kääntöpöytä, niin kiinnitettäisiin tuohon pintaan. Siinä on ruuvi pultille reijät, mitkä ne käypi. Kääntöpöytäkin on tässä sama homma, siihen tulee samanlainen alusta periaatteessa kuin tuo. Yksinkertaisempi, tuommoinen pohja vaan, mihin saa sitten ruuvanneen. Nää on tämmöisillä siipimuttereilla. Siipimuttereilla tosiaankin kiinni, eli tämänkin voi irrottaa helposti, jos haluaa uistelupäivän päätteeksi, niin koko pötkön tästä poikkee, ettei kukaan varasta tai muuta, niin nää saa näppärästi tästä irti ja lähdetään takaisin kalalle, niin ei muuta kuin tullaan takaisin ja kiinnitetään koko pötikkä siihen kiinni. Mutta nyt me tarvitaan tosiaan tähän tuo takilan kiinnitysjalusta, mikä tulee mukana, niin laitetaan se seuraavaksi. Ja sit tosiaan, kun käytte asentamaan, jos teille tuota kääntöpöytä, niin sovittakaa vaikka tähän tätä takilaa tälleen tähän aluspöytä, että menee varmasti oikein päin. Se tulee tuonne hahloon näin. Ja sit siellä on tuo lukitus tuolla eessä. Että se tulee varmasti oikeinpäin, niin takila pysyy sit siinä, se ei vatko mihinkään tuosta nurkasta. No muuta kun kahotaan sieltä reijät kohilleen ja puutetaan pultit pihamaille, että varmasti ei löydy. Sit sinne vastakappale alle ja ehitä työkalu jostakin. Kun kiristelee. Tähän pitää varmaan käydä kyllä hylsy hakemassa. Tänne toiselle puolelle. Eikä tarvikaan, joo, siellä on tuo mutterin muotoinen hole, eli se kiristyy sinne iheesti. Tarvii muuta kuin kiristellä tästä päältä. Vältetään kohille ja ei kiristetä ihan pohjaa asti, noin. Sit seuraava. Voisin tässä ihan hyvä olla joku akkukonekin, niin olisi vähän pikaisempaa. Näin. Ne on siinä. Sit siinä on kaksi reikeä vielä tuossa. Mien käy tätä irrottamaan. Se pitäisi tehdä sillä viisi, että kääntöpöytää sillä viisi, että ottaa tämän kääntöpöydän irti niin, että päällysosa saa tästä pois, niin pääsee ruuvaamaan nuo tuonne kiinni. Nyt ne on tuolla sisällä, ne on tuolla kääntöpöydän sisälle jäänyt nuo kahden ruuvin vastakappaleet, nuo mutterit tuonne, niin ei päästä niitä nyt laittamaan, mutta tää lähtee tästä irti noista muttereista ja auki jää tuolta sitten, kun löysäilee vuo. Näin ikkäästi. Sit voi jäädä. Tuolla meillä on tuommoinen kääntöpöyvä vapautus. Mamiska. Mikä saadaan lukittua. Noin. Sitten hautaa, että miten se sinne noin ikkäästi. Ja ei muuta kuin tuosta salpa kiinni. Nyt meillä on takila asennettuna ja takila asennettuna ja pystytään tästä sitä veivoamaan ja se on täysin siinä pelikunnossa. Saadaan käännetty se tuonne sivulle ja sit saadaan käännetty se tänne ihan venneen vierellekin, niin saadaan kuula laitettua kiinni tuonne helpomman, ettei putua pohjaa eikä tarvi kurotella ja sit ajoajaksoahan se tuonne perälle tuolle. Ja se on mukava, kun siihen tulee vähän tuota korkeuttakin, niin sitä on hyvää nyt säädellä tässä. Hyvää säädellä tässä tosiaan. Tässäkin, kun istutaan matalalla, niin on parempi korko tulee, kun siinä on tuo kääntöpöytä vielä välissä. Tosiaan sen saa ajoajaksi käännettyä tuohon. Helpottaa niin hirveästi meitä sitten tuolla vesillä. Vesillä niin kuin tuutte näkemään seuraavassa jaksossa. Ja tämän kulmaa me voidaan säätää näin. Näin ikkästi kierittämällä. Tämmönen paketsi siinä meillä ois sitten. Tuohon tulis vaan laukurista siimo näin ja
tuosta sitten vapaa, mikä tulee kiinni siihen laukuriin. Noinikkäästi. Se on simppeli. Simppeli juttu. Minä nyt on tämmöisellä setillä uistellut jo monia vuosia, varmaan 4 vuotta, mitähän tässä olisi tullut täyteen, eikä hyvin on kestänyt, ei ole ollut mitään, ja samanlaiset on molemmilla puolia, milloin niissä yleensä sitten 2 vappaakin aina molemmissa, ainakin lohihommissa. Ei ole ollut mitään ongelmaa. Samalta valmistajalta on myös kätevä tuommoinen viherrasia teline. Siihen menee isokin pakki tuohon ja minulla on painopakki yleensä tuossa aina. Niin tämmöisessä pienessä venneessä niin joutuu tekemään vähän tämmöisiä. Kaikki säilytystilaa, esimerkiksi nämä putket, niin, tai siis nämä kaiteet auttaa hirveästi, kun niihin saa kiinnitettyä kaikkeen. Niin ne on sitten pois pyörimästä tuolta jaloksista, kun siellä on kuitenkin iglu ja kaikkea tämmöistä. Ja takilatki on tuolla ihan täysi. Ne saa sitä helposti pois, vien kiertäneen nuo kääntöpöivät poikki, jos lähdetään sitten onkihommiin tai verkkohommiin tai muihin, niin ei ole mitään turhia väkäsiä siellä ja näin ikkäästi. Hyvin on toiminut tää paketti ja ollut kyllä tyytyväinen ja tämmöisellä takilasetuupilla mennyt. Se täytyy vielä ehdottomasti mainita, minkä takia valihtisin EasyCatchin takilaksi, koska se taitaa olla, koska tuohan vastaavanlainen kuin tuossa kotiin halvin malli. Tän noita kotiin halvimpia malleja, niin aivan oikeastaan sanoisinko samanlainen, mutta yli puolet halvempi, niin siinä on aika hyvää kilpailuetua, minkä takia hommaisin. Ja kyllä nämä on kestänyt, että ei mitään ongelmaa sen suhteen, että toisessa todennäköisesti merkki maksaa vähän enemmän, mutta en ole huomannut laadullisesti. Siinä on ihan samalla viisiin pientä väljyttä noissa palikoissa, noissa kalliimmissakin värkkilöissä. Että hyvin on toiminut nämä vehkeet, että ei mitään. Mutta semmonen on meikäläisen paatti, millä nyt on useampi vuosi mänty ja tosiaankin kompakti. Sopiva ollut jikihommi ja uisteluhommi ja pohjaonkihommi ja vertsuhommi ja vaikka mihin hommi. Että on kyllä, täytyy sanoa, monipuolinen ja monikäyttöinen vene, että yksinään sitä on vielä helppo tuolla nostella ja laskea. Ja vaikka olisi tuulisella rampilla, niin jaksaa köijällä ja näin ikkäästi. Mut tosiaan paitsi verkkokaupasta löytyy kaikki helposti, eli takilla jalusta, tuo rosterinen, tuo kulmalevy, kääntöpöytiä löytyy. Sitten ihan tää takila, mihin tuli mukana nuo kaikki, mitä tuossa äsken kahauttiinkin, niin näin ikkästi. Ei mitään. Seuraavalla videolla sitten minä näytän muutamia kikkoja, miten se toimii. Ja siinä on semmosia omanlaisia juttuja, joten kannattaa seurata ja pysyä mukana tässä videosarjassa, niin seuraavalla videolla ollaan järvellä tosi toimissa. Ja minä näytän muitakin niksejä, miten pääsee syvälle, mutta niitä minä paljastan vielä. Ja sitten minä annan tipit tuohon noihin laukurin käyttöhommiin. Siihenkin minä hommasin pari juttua, mutta kahautan tuossa seuraavassa pätkässä se. Kiitos kun olit mukana. Palataan seuraavan parissa. Tippaahan ihmeessä kanavatilaukseen. Topi Kankkunen ja paits.fi. Ja ei muuta kuin verkkokauppaa ostoksille sieltä tuosta linkkien kautta, niin 10% lähtee ostoskorista suoraan. Palataan seuraavassa, sit kalastetta. Ei muuta kuin hyvää kesää, se on moro.